Kiljo ja keskustassa, Wiksten pelaa Sorrin kautta, mutta tämä syöttö suoraan Hirvisuolle. Hirvisuo vielä Kailialalle ja Kivioja pääsee väliin, mutta siitä tulossa sitten rangaistuslaukas ja sitten sattuu. Sitten sattuu kyllä ikävästi. Taitaa olla Westerinen, joka siellä on. Katsotaanpa, mitä siinä tapahtuu. Kailiala kuitenkin hankkii TPS:lle rangaistuslaukauksen ja mitä todennäköisemmin sitä itse tulee myös laukomaan. Ja ei siinä Westeriselläkään sitten sen pahempaa käy. Katsotaanpa tässä Hirvisuo Kailiala. No Kivioja pitää kyllä mailaa suht paikallaan. Vähän osuu ja tässä tulee sitten tuo jälkimmäinen tilanne. Sanoko